Hei! Tänään mä kuvaan piilokamerla videota. Jos odotitte selitystä, niin et miksi mä oon ollut poissa niin kauan, niin mitä te oikein oletitte? Mä kuvaan yleensäkin videoita milloin sattuu, eikä mulla ole minkäänlaista julkaisua kriteeriä. Paitsi se, että kuvaan silloin kun tuntuu siltä. Mut nyt pelänkkäillään vähän tyyppejä. Ja mä laitan ne pauselle, kunnes mä oon valinnut jonkun uhrin, Lol. Spämmätä jotain tyhmää. Anna ananas. Soitetaan, mitä se vastaa. Lol. Olen kiva, kun ne plänkkäile muita. Paprikaa, ei papeikaa. Mikä on papeika? Okei, okay. Okay, paprikakin käy. No on kiva. Mä en tiedä miksi mä tykkään kiusia ihmisiä. No saa. No, niin. Joo, spämmin ihan ihme juttu. Kyllä, puhutaan nyt kissoista. Just niin. Jaa. Oisin vaan mä tänkin vitkutellut, mut kun eräs tyyppi nimeltä Pinkki Sämmäm tilatkaa kanava. Siis Pinkiksen ei mun. Niin muistutteli mua siitä, niin mä ajattelin tehdä nyt tämän videon. Haluun mun pelumit. Mä en tiedä mikä tässä on hauskaa. Kapasta, kyllä, kapasta saa pelunoita. Onko se joku pankki? Joo, oot piilokamera minissä. Kapasta saamme pelunoita. Mä en edes tiedä, mikä tässä on hauskaa. Olisiko... Kiva on ihmisten huijaaminen. Huijaaminen. Nää, tää on mun kaveri MSP, niin se on vaan mä tottunut jo mun sekoiluuni.
Kyllä. Hei, sainko tää vähän? Kohta. Potkaran. Sillä ei ollut meidän luvua. Sääli jäi nätti luvu saamatta. Älkää kysykö, mistä mä nämä ideat vedän. Mä vedän ne jostain. Kuka olisi seuraava? Joo. Kun sydänyö ei vastaa. Hetkinen. Ja sitten vähän mainostetaan Aaduskan kanavaa. Ei yhtään epäilyttävää. Nyt tää vastas. Joo, se maksaa minun. Porkana. Älkää kysykö, mistä päitä keksin. En itsekään tiedä. Piilko me lävitit on hauskoi. Pääsee sekoilemaan. Hyvä, otetaan, että tämä vastaa. Mä lopetan tämän piilukamera-videon. Se olisi tästä ihan huono video, mutta kuvaan ehkä huomen uuden, heippa.